Olemme Pohjois-Karjalassa Alakoitajoella ja vieressäni on RKTL:n tutkimusmestari Markku Kavrilo. Täällä on koko päivän pörrännyt helikopteri taivaalla ja mies on märkäpuku päällä kahlannut koskessa. Mitä täällä oikein tapahtuu? Täällä on tänä päivänä kunnostettu kutupaikkoja, tehty sorrastettu Järvilohelle kutupaikkoja semmoisilta paikoilta, mihin ei muilla konsteilla pääse. Ja tässä on nyt ensimmäistä kertaa kokeillut tämmöistä helikopterikunnostuksia. Minkälaiset kokemukset on tullut näistä helikopterikunnostuksista? No, helikopterikunnostus kuulosti jo heti alkuunsa toimivalta systeemiltä tämmöisillä vaikeilla paikoilla toimiessa. Ja ennakko-odotukset olivat suuremmat ja sanotaanko näin, että tämä tekninen toteutus on ollut vielä huomattavasti parempi kuin mitä osasin ennakkoon odottaa. Eli tätä voisi ajatella helikopterikunnostuksia käytettäväksi myös jatkossa? No kyllä tämmöisillä paikoilla. Ja tämä toimivuus on näyttänyt, että tänä päivänä on saatu jo hirvittävä määrä aikaa ja seuraavan muutaman tunnin aikana saadaan taas oikein paljon. Järvilohi on uhanalainen kalalaji. Mistä järvilohen uhanalaisuus johtuu? Järvilohelta, no tietysti se johtuu meidän voimalaitosrakentamisesta, mikä on estänyt järvilohen pääsyn lisääntymisalueille. Ja lisääntymisalueet on vedensäännöstelyä käytön takia ollut tosi vähäisiä ja sitten paikkoja on toki kunnostettu. Aina nämä ihmiskäden jälkeen ei ole vaan aina sitä, mitä järvilohen tai luontoelämää. Onko muita syitä järvilohen heikkoon tilaan voimalaitosta? No kyllä varmaan, että sitten vuotuinen emokalapyyntin määrä osoittaa sen, että esimerkiksi Kuurnassa saatujen emokalojen määrä on jatkuvasti vähän niin kuin pienentynyt, mikä viittaa ja merkintätietojen mukaankin on saatu selville se, että kalastajien saaliit on niin suuria siltä osin, että se kuormittaa tätä jo muunnekin uhanalaista pientä kautta. No mitä voitaisiin tehdä, jotta pelastetaan järvilohisukupuuta? No, siihen kai on tietysti, että monta vaihtoehtoa, mutta mitkä on sitten toteutettavia juttuja, niin lähinnä se varmasti lähtee siitä järvilohen kalastuksen säännöstelystä. Se on sitten kaikkien eri tahojen asia päättää. Kaikkihan haluaa järvilohen eteen ponnistella, mutta siellä sitten voi joskus tarvita ihan radikaalikin rajoituksia. No täällä nämä tämän päivän helikopterikunnostukset on tehty Vattenfallin rahoituksella. Mitä ajatuksia se herättää sinussa? No se on hienoa, että Vattenfall hoitaa ja kantaa kortea kekkoa tämmöisellä asialla, että se tekee mahdolliseksi tämän, mikä Kiitos.